Ihan se Ville sieltä. Painimaaottelu. Katos onks siinä ketä meillä lähistöllä, että tarvii kellekään. Ei tässä oo ketään. Aika hyvin juroa voi olla. Mitä tuo ison kalan lähtee? Se oli kyllä sellainen niinku... Vitu, se on yksi tommonen ison kalan lähtee. Tuli meinaa aina heti hyvä mieli. Mulla oli vaan kiire saada se tänne. Ville meinasi ihan oottelee tänne perkele. Lasse oli vavas kiinni, niin minä ajattelin, että Lasse hoitaa. Perkelee Lasse taas. Tarvii minut olla joka saatana kerran. Mikä on fiilis? Tää on aika mukava. Joskus tää on ihan kivaakin tää kalasta. Mä en kannattaa kuitenkin, kun tää tilanne. Huomio, jos sä sillä kerran kuvat, niin haluat kuvata tänne, että mulla on housut auki, mulla oli jo kaukalo kädessä ja munakin kädessä, kun se lähti. No puntti vielä kuitenkin. Se lähti siitä sisimmästä. Se on sit Dodo Keri. Paljon sinne puntti? Olisiko tasa 10? Joo, on pinnas. Mä laitoin siihen alkuun mun mielestä 16, mutta nyt kun se otettiin välissä pois, niin mä taisin laittaa 10. Nyt näkyy kala siellä takana. Se on tän napannut mukaan. Oho, nyt tuli erimielisyys. Tää tulee sinne. Nyt koita meinas lähtee muuten kala. Äsken tuota sormiin toi toukut. Kyllä on fiilis, tää on mahtava keli. Aivan mahtava keli. Mitäs Ville, vituttaako? Ei ihan kauheasti. Eikä tää nyt ihan kääpi oo tää kalakaupaksi, tää nyt on näin. Meinasin jo jossain vaiheessa sanoa, että ihan kun hakkaisi päätä, mutta se on saanut toi Dodgeri kun hakkaa päätä. Mutta nosta se pintaa tossa. Se ei välttämättä tuu heti. Joo, sit se jos se lähtee, niin se saa lähteä. Jos nousee, niin mä osaan se. Pidä vaan löysänä se räikkää tuolla. Se on tää haave. Se ei saa mennä tuonne ylös. On se aika hyvä. Hyvä kala! Kannatti. Sitten Akila kaupasta itse. Kymppi meni rikki, niin että heilahti. Tuli kassit tyhjä. Yes! Kymppi meni rikki, niin että heilahti. Joo, ollaan varmaan 13-14.